Tuntuuko usein siltä, että jossain muualla määritellään, että millaista just sun ikäluokka on ja mitä ne osaa? Puhe sukupolvista on ollut niin kuin aika löperöä. Tämä video kertoo siitä sukupolvista ja kyykkyyn menemisestä. Kun ei ole enää palavahenkinen teini, mutta oikeastaan vielä valmis aikuinenkaan, niin mä oon vähän ristitulessa, kun seuraan eri sukupolvien välisiä nokitteluja. Okei, boomer. Okei, boomer. Okei, suuren ikäluokan edustaja. Osa teistä on varmaan nähnyt jo kyllästymiseen asti näitä suurten ikäluokkien ja baby boomereiden ehkä jäykille asenteille vitsaileviä okei, boomer meemejä. Niin ja kyllästymiseen asti myös näitä meemejä selittäviä artikkeleita ja videoita. Tässä turhautunutta asennetta huokuvassa läpässä on sanottu muun muassa tiivistyvän nuorten sukupolvien paha mieli. Sen on sanottu kertovan apokalyptisesta tulevaisuudesta ja aloittaneen sukupolvisodan. Mutta myös sitä vanhempaa väestöä näyttää innostavan nuoremmille sukupolville näpäyttely. Esimerkiksi silloin, kun Suomessa puhuttiin viime kesänä siitä opiskelijoiden jaksamisesta, niin niitähän sanottiin esimerkiksi laiskan pulskeiksi syöttöporsaiksi. Muutenkin ihmisten määrittelytermeillä niin kuin milleniaalit ja Z-sukupolvi, niin se näyttää kiinnostavan ihmisiä ja mediaa. Mulla herää tästä kaikesta oikeastaan niin kuin kolme kysymystä. Miksikä mun nyt pitää sanoa itseäni, onko sukupolvien välillä joku konflikti ja että onko siinä jotain järkeä jakaa ihmisiä tällaisiin sakkeihin sen syntymävuoden perusteella? Tästä sukupolvien välisestä nokittelusta saattaa mun mielestä kertoa tämä määrä juttuja, mitä kirjoitettiin nyt syksyllä siitä, että kasvavalla osalla alle 16-vuotiaita on niin huono liikkuvuus, ettei ne pääse edes kyykkyyn. Siinä varmaan moni iäkäs heppu ajatteli, että siinä näitte syöttöporsaat ja sieltä sitten vapisevasta puolikyykystä vastattiin, että okei, boomer. Mä oon syntynyt 90-luvulla, vähän ennen sitä vuosikymmenen puoliväliä, mutta nyt näitä teinit ei pääse kyykkyyn juttuja lukiessa. Mulle tuli ekan kerran sellainen fiilis, että nyt puhutaan jostain uudesta, mun jälkeen tulleesta sukupolvesta, joka näyttää menneen pilalle, kun ei edes kyykkyyn pääse. Mä halusin kuitenkin tietää, että enhän mä varmasti itse ole tässä kyykkykyvyttömien jengissä, joten mä soitin noissa uutisissa mainitulle asiantuntijalle. Moi. Onko sulla pieni hetki aikaa? Mä soittelen yhden asian tiimoilta. Mun ajatuksi oli maalautunut kuva jostain täysin kyykkyasentoihin kykenemättömistä rautakankilapsista. Että onko se vaan niinku normaaliin kyykky, vai onko tässä kyse jostain niinku kuntosuorituksesta? Nuoret ei pääse semmoiseen hyvään kyykkysuoritukseen, eli semmoiseen puhtaaseen suoritustekniikkaan. Eli se on enemmänkin se ongelma, eikö he pääsisi jollain tavalla kyykkyyn. Mutta se olikin kai liian hassu ollakseen ihan täysin totta. Mä sain ohjeet oikeaoppiseen kyykkyyn ja päätin sitten tarkistaa, että mihin joukkoon minä kuulun. Koko jalkapohja pysyy lattiassa, koko polve varpaiden suuntaan. Alasennon asento ei vaihdu siinä kyykkyyn mennessä. Tässä on tää mun journalistinen koe. Ei tää voi olla niin vaikea. Tää on varmaan tyhmintä, mitä mä oon tehnyt ikinä millään videolla. Oikeesti mä koskaan harrastan liikuntaa, eikä tää homma kerro sukupolven kunnosta tai kunnollisuudesta oikeastaan mitään muuta kuin sen, että venyykö ne tohon yhteen asentoon vai ei. Mä siis pääsen kyykkyyn ja tiedän, että millä vuosikymmenellä mä oon syntynyt, mut silti nää sukupolvimääritelmät tuntuu ehkä vähän vierailta. Et vaikka keskenään samanikäisiä voi yhdistää monet tapahtumat ja ilmiöt, niin eikö myös ole hirveästi muuttujia, jotka tekee meidän elämistä oikeastaan aika erilaisia? Mä otin sitten yhteyttä näihin sukupolvikysymyksiin tutustuneeseen tutkijaan Mikko Piispaan, joka lupasi avata mulle tätä hommaa sen työhuoneella. Pitää siis matkustaa ton sateen läpi Helsingin Vallilaan. Elikkä siis tänne. Ja tää on se talo. Ja tää on sen työhuone. Ja toi on se tyyppi, sosiologia, tutkija Mikko Piispa, jonka mielestä moni asia menee nykyään persilleen. Ihan rehellisesti niin me kontribuoidaan siihen persilleen vielä täysin. Mikko on itse 80-luvun lapsi, joiden sanotaan kuuluvan Y-sukupolveen. Mikko kirjoitti ikäluokkansa kokemuksesta tietokirjan sen jälkeen, kun kyllähtyi siihen, että hänen sukupolvestaan tehtiin löperöitä yleistyksiä. Tai siinä oli semmoinen vaihe, että puhuttiin, että Y-sitä ja Y-tätä ja mitä me Y tehdään ja näin. Ja musta tuntui, että se keskustelu oli vähän sellaista, että sitten puhujan oma näkökulma yleistettiin koko sukupolven näkökulmaksi. Otetaan se mun eka kysymys, että mikä mä oon, kun mä oon syntynyt ennen 90-luvun puoliväliä? Tai niin kuin mä jotenkin ajattelen, että nämä niin kuin nuoremmat, yhtä nuoremmat sukupolvet, niin se jotenkin se, että se määrittelyprosessi, jos me semmoista koskaan pystytään edes tekemään, niin se on joka tapauksessa vielä niin kuin keske. Varmaan niin kuin tälleen tietyllä niin kuin semmoisella laveella pensselillä voidaan ajatella, että sä oot niin kuin varmaan milleniaali tai monet sanois, että sä kuulut milleniaali ikäluokkiin. Se on jotenkin semmoinen käsite, joka on vähän ilmassa. Joo. Ja siihen liittyy enemmän mielikuvia kuin mitään faktaa.
Okei, eli se siitä. Mutta entä se sukupolvisota, onko sellaista olemassa? Niin kuin Suomessa ehkä esimerkiksi hyvinvointivaltio on toiminut jonkinnäköisenä turvatyynynä tai semmoisena pehmikkeenä. Sukupolvien väliset epäoikeudenmukaisuudet ei ole sillä tavalla päässyt kärjistymään. Mä ajattelin, että ne on niin kuin sukupolvien välistä kitkaa ja on epäoikeudenmukaisuuden kokemuksia. On sellaista, että sukupolvet ei ymmärrä keskenään ihan täysin, mistä ne puhuu. Tuli nuorten ilmastolakot, tuli eduskuntavaali, se keskustelu alkoi kuumenemaan. Ja sitten yhtäkkiä musta alkoi näyttää, että no, täällä on ainakin vähintään täällä on kipinöitä nyt. Eli kyllä niitä jotain kitkanaiheet löytyy. Näkyvin on luonnollisesti se, että aiempien sukupolvien elämäntavat ja politiikka on vaikuttanut siihen, mitä vaikka ympäristölle ja ilmastolle käy. Suomessahan on ollut tapetilla tämä tulevaisuuden NS-huoltosuhde. Eli se, että miten vanhempiaan vähälukuisempi sukupolvi voi pitää jotain yhteiskuntaa pystyssä, kun eläkeläisiä on sit tulevaisuudessa niin paljon suhteessa niihin työssä käyviin. Niin, että paljonko niitä eläkkeitä voi sit silloin maksaa, kun ne nykyiset nuoret on siinä iässä. Sotapuha on aika liioiteltu aina, mutta konfliktikin, sukupolvien välisen konfliktin siemenet on kyllä niin kuin itämässä. Mutta mitä hyötyä näistä sukupolvijaotteluista sitten on? Onko niissä jotain mieltä? Suomessa on tutkittu aika paljon sukupolvia ja sitten aika isoillakin tutkimusaineistoilla tehty sit sellaisia määritelmiä. Ja niitä aletaan niinku määrittelemään siinä vaiheessa, kun riittävän paljon aikaa on kulunut. Se, että mihin se raja vedetään, niin se on mielivaltaista, että sitä ei voi niin tarkasti tehdä. Ja sitten toisaalta sit se, että onko nämä sukupolviyleistykset ylipäätään aina niinku parhaita mahdollisia. Niin onko ne kauhean osuvia, niin sekin on toinen kysymys. Siihen sukupolven sisällä on just nimenomaan mieletön määrä niin eroja ja varianssia ja mitenkäs sitä niin arvottamatta myöskään, että yksi olisi toista parempi. Niin, meitä ei määritä tietty pelkästään se, että milloin on syntynyt, vaan myös, että minne on syntynyt, kenen lapseksi on syntynyt ja millaiseen tilanteeseen. On aika selvää, että mun kokemus kasvamisesta vuosituhannen vaihteessa on aika erilainen täällä, kun jonkun, joka olisi syntynyt vaikka samana päivänä kuin minä, mutta se olisi syntynyt Kurikkaan. Tai sitten ihan vaan sekin, että mä menen töihin täällä tässä samassa kaupungissa, missä mä oon kasvanut aikuiseksi. Kun taas se kurikkalaisen aikuistumiseen voi kuulua ihan totaalinen juuriltaan poistuminen. Vaikka työskentelemään kanssa tänne näin, jos ei silloin vaikka mitään verkostoja. Urbaanius on usein sellainen tietynlainen mittatikku, jota vasten koko nuoruus oletusarvoisesti asetetaan. Ja silloin esimerkiksi jää ymmärtämättä se, että on olemassa ihan erilaisia ihmisiä ja elinympäristöjä, kasvuympäristöjä muualla. Okei. Okay. Tän okei boomer heiton. Mä ymmärrän sen, niin kuin, että it, jos te ette ymmärrä meidän elämismaailmaa ollenkaan, niin että ok antaa olla, että mä jaksa selittää. Mä ymmärrän sen. Mut sit toisaalta mä ajattelen, että niin kuin, tässä meidän ajassa on niin isoja yhteiskunnallisia ongelmia, että jos me vetäydytään niin kuin ehkä sukupolvipoteroihin tai mihin tahansa poteroihin, yhteistoiminnan mahdollisuus on niin kuin vielä huonompi kuin mitä se nyt jo valmiiksi on. Vaikka Mikko tuossa haluaa sanoa, että vastakkainasettelu ei välttämättä ole paras idea, niin jotenkin ei haluaisi lopettaa näitä sellaiseen tulhan kaikki toimeen keskenämme tyyliseen lässytykseen. Silti mitä enemmän sitä miettii, niin se on kyllä sellainen näkökulma, mistä vähän niin kuin harvemmin näkee puhuttavan. Jos mä jotain tässä hoksasin, niin ehkä sen, että vaikka sukupolvien väli näyttää oikeasti vähän kipinöivänkin, niin kyllä niitä eroja on sukupolvien sisällä myös. Et toiset pääsee kyykkyyn ja toiset ei. Eikä se yksi juttu määritä koko sukupolvea. Esimerkiksi ihan pienet kiltut voi luoda sen tunteen, että me eletään jotenkin vähän eri todellisuuksissa. Esimerkiksi monet suunnilleen mun ikäiset ja nuoremmat on ihan innoissaan siitä TikTok-sovelluksesta. Musta ei niin kuin ikinä voisi tulla tollasen käyttäjää. Ei vaan kestäisi itse tuntua, että yrittäisi tulla joksikin TikTok-viraaliksi. Ei vaan, en vaan vois. Siis nuoria on pitkään patistettu, että kaivattu, että nuoria niin kuin poliittiseen osallistumiseen. Miksei nuoret vaikuta, miksei. Ja sit kun nuoret tekee sen ja ne ilmoittaa, että no hei, me tehdään tätä tällä tavalla, että marssitaan niin kuin tänä tiettynä perjantaina iltapäivällä koulusta osoittaa mieltä, niin sit siitä syntyy moraalipaniikki. Että onhan se nyt niin kuin todella paradoksaalinen asetelma. Joo,